No niin. Äiti, hys! Esittele, puhu. Ei mun tarvitse puhua tossa. Eikö se olisi ihan kiva? Eikö se olekin aika iso? Kyllähän mä teen harjakaton. Toi silleen kattoo vähän inhottavaa. Mä teen harjakaton siihen. Joo. Mutta mennään asiaan. Mä aion tehdä ehkä vesiputouksen tuolta ylhäältä. Oho, tossa on tollanen jäänyt. Hei. Ylimääräinen tikku. Eiku tikas. Noin, tällainen hieno paikka. Ei sun tarvitse katsoa, mä katson. Tästä pitää näin laittaa täällä. Noin. Tuo hyppyallaskin siinä. Ja tällainen. Vai mitä? Tällainen pikkunen talo. Sanon mä sitä. Rakensin tänään. Aamuna. Niin. Et aika nopeasti ehti rakentaa. Tällainen Niin. talo. Tohon mä aion laittaa Glowstone-lamputkin. No niin, näyttää sisältä kunnolla. Mä näytin jo. Niin joo. Mä en katso Mut tästä muuta. pääsee. Mulla meni ihan ohi. Mä aion, että tästä pystyy hypätä. Kato. Lepoi. Siitä vaan hyppäämään. Siitä vaan hyppäämään. Etkä noi pikku nykykättä. Ai sammuta.